Sargasso. Ulkovartioasema. Ihanaa toi feidas. Sen dimensionaattorin varasti tohtori Nefarious, joo, joka toi sillä sut tänne. Nytkö sun pitää sit vaan löytää sun ystävä, joka hänkin on ihme ja kumma, Lombax, jotta voit pelastaa päivän. Ja lähteä kotiin. Taidot pitää mua ihan idioottina. Kato, vaikka se tohtori Nefarious olisikin todellinen, tää näyttää ihan keisarin tekosilta. Apua, meidän hyökätään! Kuka vain? Mort? Mitä tapahtuu? Oh my god, mitä yhtäkkiä? Ei. Valmiina törmäykseen! Oh, varo! Mitä luulet mun tekevän? Kato silmät on. Oi, oi. Päästään pelaamaan nyt vihdoinkin tällä. Minne sinä viet minut? Mä aioin viedä sut mun piilopaikkaan, mut ensin mun pitää pelastaa mun ystävät heidän gelatoonitehtaastaan. Nyt me päästään pelaamaan toisen Lombaxilla. Vitsi miten sulonen, mä en kestä. Tosi upea näköinen tää mesta, todella. Todella niinku high detailed. Niistä mennään nyt seuraavaksi. Katsotaan karttaa. Elikkä tuonne meidän mitä mennään selvis. Tuolla on jotain ötököitä. Pystyks mennä ampua? Mä tykkäsin pienenä aina ampua. Leppäkerttu! Ei pysty ampua leppäkerttu. Täällä on hei katsojat kans kristalleja. Tää on sammakko. Te ette ota mun kristallia. Joo, tää alus on nyt ihan entinen, se ei nyt enää toimi. Näistä saa jonkun verran rahaa, niitä kannattaa kerää. Jokainen pultti on tärkeä. Ooo! Oh. Tuolla on se tyyppi, johon me törmättiin. Meillä klänkki toimii. Mistä lentää? Mahtavaa. Mun piilopaikan yllä on jahtijalkainen. En ole ollut näin kaukana aikoihin. Tän paikan ja Mortien gelatoonitehtaan välissä on paljon suohappoa. Syövyttävä suovesi ei tunnu haittaavan noita kovakuoriaisia. Vauhtiaisia, joo. Siksi aionkin ratsastaa sellaisella, kunhan pääsen tarpeeksi lähelle. Me mitä nappasella lähtee ratsastaa noilla. Ratchet, kuuletko minua? Oi. Se ei pysty millään ottaa siihen yhteyttä. Tietysti. Hei, täällä on, meillä on taas Mortit kauppa. Mortit on gelatoonitehtaassaan. Se on vihainen mulle. Reitti suon läpi. Oh. Ei mun tili tältä näyttänyt viimeksi. Se johtuu siitä, että lisäsin yhteisen ystävämme Nefarious Citystä. Okei. Eli mä pystyn ottaa ton vai, mut eihän mulla ole rahaa. Joo, nyt mä tajusin. Eli se yhdisti meidän aseet ja meidän progressiot meidän aseista nyt tälle tyypille. Ja tää vastas vaan okei. Eikä mitään semmoista, oh my god, kiitos, mitä hirveet. Hempottele itseäsi päivityksellä, olet ansainnut sen. Selkis. Ja tää tota sieni tyyppiä, se on mun mielestä ihan paras. Tykkään siitä. Sinua tulee ikävä höpönassu. Ei ottanut. Mä en tohon kyllästy ikinä. Sammakkoja! Onks meillä samoja aseita? On, totta kai meillä. Siinä on sammakko. Läsähti ihan meidän nenä eteen. Mä tykkään ottaa haulikon. Haulikko on niinku mun mielestä tosi hyvä. Okei. Teitähän tulee ihan törkeästi. Milloin te lopuitte? Kai me ollaan jossain suola, niin ehkä sen takia niitä tulee aika paljon. Tuleeko niitä vielä lisää? Pitäisikö me ampua noista joku? Me ei pysty tehdä noille mitään. Olisikohan täällä semmosia isoja pultteja, mitä me löydettiin yhdessä mopissa? No niin, totta kai täällä piilossa oli tällainen, on niin. Hyvä. Täällä on tosi paljon näitä hylättyjä laatikoita, mistä me saadaan näitä pultteja, mut... Etkö, onks noista pahitteeksi?
Okei, okay, niistä on pahitteeks. Okei. Okay. Uskallattekin ampuu vielä kerran muhun. Oi! Juu! Mitä vaan vikisee, kun jotkut villit sieltä. Jes, meillä tuli uusi taso tohon meidän sienimieheen. Hoitelitte aika näppärästi. Tapahtuuko tolle mitään? Toi ei ota mitään reaktio kyllä. Aika jännä. Se vaan syö noita isoja hedelmiä. Tapahtuuko se syö? Tirskahti! Nyt se nielee sen. No sillähän on nälkä. Sillä on kauhea nälkä. Kattokaa toi ilme. Ihan jäätävä nälkä. Okei, mennään tänne näin. Mihin toi valkiainen menee? Tuosta luolasta huokuu ulottuvuuksien... Okei, saanko sanoa, että nyt on haulikon aika? Laulaa! Anna se haulikon laulaa, laulaa! Tämä on teleportti, okei? Okay. Vauhtiainen juoksi tohon repeämään paikkaan. Olen päästi takas sinne, okei? Okay? No niin, Nerobotti. Mikä tää paikka on? Jaa, ulottuvuustasku. Okei. Okay. Se voi johtua dimensionaattorin tuhosta. Miten sä keksit noita juttuja? Tää on iso pultteja. Mortien apubotti. Sekin on varmaan eksynyt tänne repeämän kautta. Oho, aika jää. Vauhtiainen! Vauhtiainen, otas kiinni. Häiritse pesää, me otetaan yksi kiinni. Noniin, nyt me lähdetään ajamaan. Oi, oi, oi. Nyt se mennään kovaa. Hän pystyy hyppää tästä näin. Voi kerran ainakin noita kolikkoja. Nyt mennään ja kovaa, kaverit. Hyppy. Ei vitsi, tossa sanon enemmän pultteja. Turboa väärätä. Oikas se turbo! Nyt jos vielä pääsisimme kauas tästä turbo kaupusta. Taas päälle! Etsitään Mortis, Maynard! Ja turbo päälle! Tästä näköjään pystyy olla koko ajan turbo päällä. Mä läiskään tästä vähän. Oi! Oh, mä pystyn pysäyttää se. Okei, okay, se sitten, joo. Se sitten meni tonne maan alle. Ainakin me selvittiin tosi hyvin. Toi oli kyllä aikamoinen toi raidi. Niin mennään seuraavaksi. Tuolla on noita vihollisia taas. Emme seuranneet sitä lompaksia ja sen roboa ulottuvuuksien halki hävitäksemme joillekin karvapalloille. Sulla on niinku 9,5 sekkaa aikaa kertoa, missä ne on. 9,5 sekkaa aikaa. Odotas nyt hetki. Voi ei, meidän on pakko tuhoa noin äkkiä. Näetkö, he etsivät Ratchetia. Minä puhuin totta. Itte Ratchetia. Totta kai, Ratchetia aina kaikki etsii. Saadaan ne. Ne vaan lentää. Niille mitä mahdollisuuksia. Mä osaan kyllä tapella. Mitä näitä pönttöjä oikein tulee? Ei mitään hajua. Koiria taas tulee. Taso taas nousi. Hyvä. Mä tykkään tästä hammerista ihan törkeen paljon. Kattokaa mitä lentää. Siis tää on ihan salaman nopea. Selkis! Sä olit mun perässä. Lyödään näitä vähän. Noin. Tos siitä. Siellä on vielä lisää näitä tyyppejä. Ne ei luovuta kyllä vähän. Täältä pesee. Tää on hauskaa nää ääni näyttää, pakko sanoa. Käydään tutkimassa löytyisikö täältä jotain salasta.
Oh, me pelastettiin ne. Ootte kunnossa. Mekö? Kun kuulimme, että ne hyypiöt ovat lompaksin perässä, pelkäsimme sinun puolestasi. Ja sittenpä olitkin jo täällä pelastamassa meitä pulasta. Hetki, missä muut on? No, osa moitseista on tuossa ihmessotkussa. Me ei aavistustakaan, mitä se on. Tiedän vain, että se sen kun kasvaa. Oh-oh. Se ja uusi yläilmojen naapurimme tarkoittavat, että meillä ei mene kovin vahvasti. Oh-oh. Älä huoli, mä hoidan sen. Ja jotta teillä olisi tekemistä, kun on muualla. Sain tän Zyrkillä. Mort voi viimein korjata sen työstämänsä aluksen. Zyrkillä? Voi, eivät kai piraatit olleet vaivaksi. Ihan vähän vaan. Voit antaa tämän itse Mortsille, kunhan saat hänet ulos tuosta purppuraisesta sotkusta. Okei, tehtiin toi tehtävä. Oi, toi oli huono idea. Kelatkaa, kun toikin olisi kaahtunut kumoon. Mitä nämä tyypit on? Näkö sepöi. Pääsiköhän tänne? Käydään katsomassa ympäri tätä mestaa. Löytyköhän täällä niitä pultteja? Niitä semmosia tosi harvinaisia, isoja pultteja. Se on mitä me tarvitaan ja mitä me etsitään. Aha! Kyllä sano. Mun hanttajutskaa voi käyttää tohon repeämäjutskaan. Nonni, katso, että mähän sanoin, mä tiesin. Mä oon ennenkin pelannut näitä pelejä. Wow. Näitä pitää kerätä. Päästään takas tonne helikopterilla. Yes. Hyvä. Täällä ei missään muualla mitään piilossa, oisko? Totta kai siinä sitä kristallia löytyy. Meidän me tarvitaan välittömän paljon, me voidaan saada maksimiin tää meidän aseet. Käydään tän kaverin luona. Kauppa! Eivätkö viholliset tajua vihjeitä? Lyö heitä yhä uudestaan! Käydä kattomaan sitä uusi ase. En mä tee! Siinä kato Ratchet! Ammu hyödyttömiä vihollisiasi painamalla ampumisliipasinta! Okei, onks tää joku? Mikä tää se? Ja sitten se ponnahtaa takaisin niitä päin! Nice! Okei, okei, ostetaan toi, jos meillä on rahaa. Ei oo rahaa! Meillä on 3338. Kolikko. Aseesi suorastaan kerjää päivitystä. Pakko se on nyt lähteä. Lähdetään eteenpäin. Sitten piilopaikkaan. Toi silta pitää vaan jotenkin laskea. Oikeesti, jätä. Oot vähän kireenä. Kuunnelkaa näitä keskusteluita. Joo. Anna mä niin. Ei, mitä se löysi mut? Noniin, sieni jäpä. Sieni mies. Pysyt siihen. Oi, ne osuu kyllä hirveen hyvin. Mikä ihme dinosaurus tuolla tulee? Okei. Okay. Noniin, sieni mies. Kyllä sä pysyt siihen. Ota siitä. Vielä kerran. Siitä. Okei, nyt kun se on tuhonnut kaikki noi, nyt se tuhoaa mut. Okei. Wow. Tää on oikeesti tosi vihainen dinosaurus. Okei, mä näen varmaan tos painaisin myöhemmin, koska kattokaa ton silmiä. Ihan käsittämättömän pelattava. Se on tosi vahvakin vielä. Okei, nyt loppupanokset. Meidän pitää heittää vaan pommeja. Saadaan ihan justiinsa alas, kattokaa. Ei enää kestä kauaa. Okei. Sienimies, meillä on vielä sienimiehiä. Käytetään haulikkoa. Noin. Oi. Se on ihan just alhaalla. Nyt käytetään tätä. Yes, me saatiin se alas. Se tuhoutui. Sillä ne ohjaimet voi kuulla tasan teillä. Okei. Kiitos huolenpidosta. Mä löydän sinne jotenkin. Jees, me saatiin ne. No niin, mitä tehdä tolle sienimiehelle? Siinä se vaan leijuu. Nähdään ensi kerralla, okei. Nyt se pitää hauskaa näin. Saadaan kai kristalleja. Okei, nyt me saadaan nää päälle. Me päästään varmaan tonne ylös. Päästään ylempää kerrokseen. Jes. Kerro hakee täältä vähän helttiä näitä juttuja. Näköjään varmaan luultavasti päästäis tonne. Mulla on semmonen veikkaus, että tonne. Aa, tuollahan niitä on. Miten noi ei huomannu niitä? Nehän oli just niitä kiinni, niinku niitten jalkojen vieressä. Saadaan toi ja lyödään vielä kerran. Noin.
Saatiin se. Helppo. Helppo. No lyödään! Helppo. Siellä on vielä muutama. Käydään lyömässä nää alas. No on helppoja nää vastukset, ellei niillä tuu sit jotain lisäapua. Niinku just tollasta. Tollasesta mä en niinku... Tollasta mä meinasin. Okei. Okay. Eikä noita tuu vielä lisää. Siellä niitä on. Ai tää on sienimies. Sienimiestä tarvitaan. Okei, okay, sieni. Kuuletko olevas kova? Kuuks toi sieni vai nää tyypit? Tää haulikko on kyllä ihan yli hyvä. Olispa sullakin rakettireppu. Sitä minäkin toivon. Kuulitko? Olispa sullakin rakettireppu. No siis Clankillähän on. Mut se... Ai, nyt on sun muun todella hyvin. Sitten siltaa laskemaan. Oi! Kiitos, Rivet! Ole hyvä, ei mitään. Me oltiin just saatu sun piilopaikan lukkoon, kun tuo rettälöitsijä tuli tänne. Älä huoli sun piilopaikasta. Mihinkään ei oo koskettu. Selkis. Jos nää satut tapaamaan tuon jahtijalkaisen lentäjän, niin käske sitä lopettamaan tuo meteli. Wow. Aika jäätävän kokoinen tommonen niinku lentomato. No mitä tätä kutsutaan? Se on niinku yksi ötökkä, joka on niinku ton näköinen. Tuhatjalkainen. Toi on kyllä aika häiritsevän iso ja pyörii tommoista omaa rataa, niin korjataan silta. Noniin, sit pitää kääntää ja vääntää. Saadaanko me se? Yes, saati. Ei! Aa, se silta meni rikki, come on. Just oltiin saamassa, mutta sit se räsähti rikki. Sinne täytyy olla toinenkin reitti. Kyllä sieltä löytyy. Tuntuu, että on joku salainen saari. Katsotaan. Ei meillä näytä olevan mahdollisuus mennä tänne, no en mä usko. Tarvittaisi sellainen mato. Hei, tossa on mato! Saatan vielä katua tätä, mutta entä tuo vauhtiaine? Mitä siitä? Mennään! Saatiin vauhtiaine. Yes, käytettiin se. Nyt laitetaan sieni tonne. No sienimies on hieno mies. Kadun tätä! Kadun tätä! Älä nyt, sulle mitä klänkki huoleen häivää. Mä hoidan nää. Ui! Ahaa, okei, okay, joo. No nyt sä voit olla ihan ehkä oikeassa. Älä nyt! Molemmat miten tässä käy törmissä. Nyt tuhotaan toi. Älä tuho mun sienimiestä. Se on hieno mies. Olisiko ehkä päähän, jos ammutaan, niin tuhoutuu vähän paremmin. Joo, tää on oikeesti ehkä pelottavin hahmo, mitä mä näen nyt. Ai pitsi, ota siitä. Tää siinäkin siitä. Eikö tää tuhoa ketään muita kuin vaan... Tässä lähtee aika paljon noita juttuja irti. Otetaan sienimies sinne. Laitetaan ne pommeja. Saadaan siihen just 11%. Oh my god, kattokaa, miten se kattoo mua vihaisesti. Se näkee mut. Yes, me saatiin se. Siihen mä sähti. Helppo näin. Juhuu! Ja sienimies on ihan paras. Mortien painelu. Laitan noin päälle. Meidän pitää täyttää nää kaikki napit. Kohta kaikki napit päällä. Painaa nopeasti. Joo. Jep. Mortit on sillä tavalla hassuja. Selkis. Nopea, nopea. Noni, eiköhän ne oo nyt päällä. Okei, okay, noni. Nyt menee nopeasti. Noin! Ja nyt selvitetään toimii. Katu sinusta. Hyvä. Kumpa vain voisin puhua Ratchetin kanssa. Ui, Clankilla on hirveä ikävä Ratchettiin. Kyllä se kohta pääsee näkee sitä salaa. Tuolla on kristalla tuo ylhäällä, käydä hakee toi. Käydään ihan kaikki näin paikat läpi, jos täältä löytyis jotain... Niin mielenkiintois. Hei, siellä tuli kärpänen ja mä vahingossa... Oi! Nonni! Katsokaa mitä mä löysin. Hei, sä täytyy pilottaa meidän hetkeen. Hei, kärpäset. Teitä on paljon. Tulikohan niitä lisää? Ei tuu. Mut nyt me löydettiin toinen titanium pultti. Heipä hei, kaunokainen. Kultapultti.
Hyvä. Niitä on myös mapeissa mun mielestä muutama. Yleensä aina niinku 2-3, että pitää aina kyllä yleensä käydä läpi kaikki paikat. Et niitä yleensä löytyy just semmoisissa paikoissa, missä sä et todennäköisesti tuu käymään, että kannattaa olla tosi tarkka. Ja sinne niin. Okei, mitäs täällä on? Oma koti kullankallis. Miksi et uskalla luottaa minuun? Robotit eivät ole mun juttu. Varsinkaan sellaiset, jotka repii mun galaksia hajalle. Enkä. Yritin auttaa Ratchettia löytämään muut lompaksit. Niin. Pianhan se selviää, kun skannaan sut ja Nefarious Citystä löytämäni infobotin. Okei. Täällä on sen salamaja. Nois. Pikkasen pähee. Turvassa toistaiseksi. Se otti sen päästä kiinni, heitti sen vaan pöydälle. Ah, siellä on mennyt jalatkin rikki, niin joo. Tämä on todella tarpeetonta. Siinä on Ratchet. Lombax. Se ei voinut uskoa aluksi. Olit sittenkin rehellinen. Kuten olen sanonut, toistuvasti. Ei uskonut aluksi. Tämä Nefarious näyttää samalta kuin mun maailmassa. Ilkeäkin se on. Oh. Ja toi Lombax. Tää voi kuulostaa hullulta, mut... Arvelet, että hän on toisen ulottuvuuden vastineesi. Mhm. Tota mäkin mietin. Tai jotain. Mitä ikinä täällä nyt tapahtuukaan, korjaamme sen. Me... Luulin, että robotit ei oo sun juttu. Se ei koske mieleen kaikkia, vaan useimpia. Niin kuin keisaria, sen tyhmiä seuraajia, piraatteja. Ja mun kyllä, käsi. Mäkin huomaan tän ironian. Voi, pahoittelen. En tarkoittanut tuota... Susta tuntuu ikävältä, vaikka mä just kattelin sun aivopäiväkirjajutun. Se räjähtää! Hei, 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 hei! Ootsä nyt ihan varma, että se ei räjähdä? Tai jotain? Se sai tietää se olin paikkansa. Oh no! Oh no! Ei, Clank! Äkkii nyt kiinni! Jes, nyt me päästään ottaa ne kiinni. Suoraan sen syliin ja nyt lähtee kaasupohjaan. Wuhuu! Hyppy! Vihamielisen karnavallon aktiivisilla räjähteillä. Wow, pitääks meidän väistää noita? Jo, selkeesti. Älä hätäänny ratsu, älä hätäänny ratsu. Sä selvit kyllä. Wuhuu! Ei kestä, tää on ihan oikee peli. Sen lennon vakauttimen pitäisi olla se okay selässä. Jos pääsen iskemään sitä, koko otus putoaa maahan. Okei. Okay. Selkis, tehdään näin. Yes. Pitää iskeä lennon vakautinta. Missä se lennon vakautin on? Yes, me osuttiin siihen kerran. Nyt! Ui, miten tosta voi selvitä? Pikkasen raffia. Wow. Tosi innoissasi tuhoutumisesi. Okei, mä pysyn täällä piilos. Eipä kyllä tiepa. Pistetään sienimies tänne näin. Musta tuntuu, että se osais hoitaa jotain meidän kyseisiin ongelmiin. Ui! Vaistiks mä just legit ton? Wow! Saadaan se ihan justiinsa alas. Siinä voi kestää hetki, mutta eiköhän se nyt parempi nyt kuin ei koskaan. Noniin! Ja väistö. Ei tää pommeja siihen vielä. Kyllä se siitä.
Okei, täällä on ihan hirveästi näitä vihollisia tulee nytten, niin tää on musta vähän vaikeammaksi tää meininki. Pistetään näitä herran sieniä. Väistetään. On herra sieni, me pystytään siihen. Hyvä, nää puolet sen helteet lähtenyt. Ja nyt väistä. Okei, se herra sieni. Lähti pakkoon. Nyt me pitää mitä ottaa se kiinni. Ja pakko saada ski, ota ski, oli, jos... Amfibisia räjähteitä! Noniin! Heitä mitä haluu! Kaas pohjaa! Et pääse multa pakoon! Heitä mitä haluu! Se on vähän liian nopee! Missä olis hyppyri? Oh no! Kata missä on hyppyreitä, tossa keskellä! Löyt hyppyri! En pääse lennon takautumien luo, ellen hyppää otuksen selkään! Okei, okay, nyt me päästään, okei! Okay. Päästiin selkään! Ui, näitte sitä miten lähellä! Päin seinää, jes! Pysy nyt kiinni! Sillä ei mitään chance, me tuhotaan tää. Nyt tuhosi on jo käytännössä varma! Ai ootko sä ihan varma siitä? Mitä jos mä tuhoon sut nopeammin kuin sä mut? Mitä tää tekee? Okei. Sä osaat ehkä hallita tota sun alusta ihan törkeä hyvin, mutta mä osaan hallita paremmin mun aseita. Okei, mun aseet tuli vielä parempi, se ampuu paljon paremmin nyt. Anna mun ajaa sille. Anna mun ajaa sille. Se on sulle hyvä idea. Joo, noin mä en pysty kyllä väistämään. Ehkä pystyisin, mutta se vaatii aika paljon. Nyt se tulee läpi. Nyt tulee niitä pommeja. Loppuu ihan justiinsa nää panokset. Yes! Noniin, joo, nyt tulee könin, joo! Sinä lähdit perääni. Oh. Kiitos. Oh, ei kestä. No, meillä on vielä keskeneräistä tekemistä. Ja nyt me voidaan auttaa morteja, jotka on jumissa tuossa jutskassa. Yes. Ihan käsittämättömän suuri fightti. Ei niinku mitään rajaa, pakko sanoa. Nyt me tuhottiin tää alus. Tästä ei kyllä paljon mitään jäänyt jäljelle. Se on nyt matalana. Muuten. Joo. Mitä jos korjaisin sen kommunikaattorin liittämällä suhun signaalin vahvistimen? Sehän olisi hienoa. Hienoa. Ei yhtä jännittävää kuin mitä löydämme tästä infobotista, mutta melkein. Selkis. Nostaa vähän lisäpanoksia. Mitä? Tärkeitä surkon. Tiedä saavasi laatua. Ostettiin kaikki ne panokset täyteen. Mut joo, hei, musta tuntuu, että tää video taisi olla tässä näin. Jos tykkäs tästä näin, niin dropatkaa likeä tälle videolle, tilatkaa mun kanava ja jättäkää kommentteihin, jos teillä on jotain kommentoitavaa. Ja saa jakaa tätä videota ehdottomasti teidän kavereille tälleen näin. Mä olin Scoopi, me jatketaan tästä sarjasta lisää. Mä oon nyt kuvannut 2 tuntia ja 20 minuuttia, mä teen tästä hienon plärinä, pörinä videon, joten nautitkaa tästä ja me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi tältä kertaa. Ciao, ciao! I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now.